Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä videolla mä käyn vähän läpi mun omia tuntemuksia ja fiiliksiä tosta ruokapäiväkirja viikosta. Varsinkin kun tosi moni teistä oli niinku innokas kuulemaan niinku vähän niinku, että no mitä mä nyt sitten itse ajattelen koko viikosta ihan rehellisesti ja näin. Ja voin sanoa, että tässä on kyllä ollut, tai siis tuossa viikossa oli kyllä vähän sillä, että mä siis muutamaan otteeseen olin sillä, että ei, että tää viikko ei näytänyt yhtään taas sitä niinku mun niin sanottu normiviikkoa, koska vappu, ja mä otin sen vapun takia niinku suhteellisen lunkisti, että siihen tuli aika paljon otettua niinku kaikennäköisiä herkkuja, mut niinku mä niinku siis siinä, siis sillä viikolla siinä, kun mä tajusin sen, että ei hyvänä aika, että mä oon ottanut nyt ihan liikaa kaikennäköistä niinku herkkua siis, mut sit mä olin vaan niinku, että no hei, tää on mun niinku, no, se viikko, mitä se näytti olevan, että niinku ihan rehellisesti oli herkkua, tuli syötyä päin honkiin, mutta sitten oli myös niitä päiviä, että tuli niinku hyvin saatua niinku syötyä niinku kunnolla tasaisesti ja tälläin. Ja nyt tämä uusi viikko on taas mennyt hyvin tasaisesti ilman mitään muuten herkkuja. Joo, mun on ihan pakko sanoa sitä. Niin juu, sitten tuli muuta tosta mieleen, että tosi paljon oli kommentointia tosta selittelystä, mikä siis tuli nyt siitä suklaapalasesta. Ja joo, mä tiedän, että mä selitän. Mä en aina vaan niinku, siis sillain tiedosta sitä, että mun jutut menee selittämiseksi. Ja mä voin sen verran avata sitä, että nämä selitykset juontaa tosi pitkälle. Ja mä olen itse vasta ihan, no, viime aikoina alkanut niinku ymmärtämään niitten niinku perimmäisiä tarkoituksia. Mutta niihin mä nyt sen enempää niinku tällä julkisesti blogissa haluan lähteä selvittämään, että se on mun ja toisen ihmisen välinen asia ja näin. Mutta siis halusin nyt vaan kuitenkin kertoa, että niille selittelyille on oikeasti niin kuin, että sieltä löytyy niitä syitä. Ja mä lupaan ja vannon, että mä yritän välttää, että mä yritän olla niin kuin selittelemättä mitään asioita, vaan kertoa ne sillä niin kuin, että tälleen ja that's it. Että täytyis vaan niinku, tiiäks, koska se on niinku kirjoitettu, siis polttomerkitty tonne mun selkärankaan, niin, ja mä yritän nyt tällainen aikuisiällä niinku, tiiäks, repiä sitä polttomerkkiä sieltä mun selkärangasta hut hittoon. Että mä lopettaisin selittämiset. Mä vaan toteaisin, että niinku nyt sen suklaapalan kanssa, että niinku otin, söin, nautein ja that's it. Ei sen enempää ihmettely. Mut joo. Siis itse asiassa silloin, kun mä kuvasin siis sinä päivänä sen suklaajutun, ja sitten kun mä editoittiin sen, niin mä olin itse asiassa sillä niin kuin, että ei hyvänen aika, että mä saan tästä niin paljon huutia, että kun mä söin tämän yhden suklaa, mä en sano patukaan, mutta siis palan, ja näin, että joo, kyllä, tämmösten, varsinkin kun itse on kerta lihava, niin tämmöiset asiat on yleensä niitä, mitkä tuo mulle siis ikävää palautetta. Jotkut palautteista oli siis tosi, niin kuin, tosi hyvin, siis niin kuin tähän suklaaselittelyyn liittyen niin kuin kommentoitu, niin ne oli siis että oli niin kuin, tosi hienosti niin kuin, kritisoitu sitä ja niin kuin, selvennetty niin kuin, näitä juttuja tämmösiä, mutta sitten oli myös niitäkin, jotka vaan niin kuin, syöksy siihen, että hyi, olet tuhma lihava, kun söit sen palasen ja oikeesti söit koko patukan ja kaikki näin, mutta siis ei. Patukka voi edelleen hyvin tuolla kaapissa. Itse asiassa mun mies on halunnut syödä sen, mutta mä en oo antanut sen vielä syödä sitä. Koska mä tykkään, että mulla on siellä kaapissa itselläni tommosia päiviä varten, kun tekee vaan mielistä suklaata. Ja kyllä, minäkin voin syödä suklaata. Ja tästä pääsemmekin yhteen asiaan, mikä on itse asiassa jonkin verrankin noista kommenteista päätellen. Mä en oo kaikkia edes niin kuin julkaissut, koska mä en oo jaksanut niiden kanssa vääntää, joten mä kerron sen nyt tässä samalla. Elikkä, siis aika monella ilmeisesti on jotenkin tää, että kun mä puhun just tästä, niin kuin, että miksi sä sitten syöt makeaa, jos et sä niin kuin tykkää makeasta. Niin mä oon jäänyt miettimään, että missäköhän kohtaa mä oon tästä sanonut, koska mä en itse muista ihan tarkalleen enää niitä juttuja, miten mä oon asiat ilmassa ja näin. Ja minulla on ilmaisun kanssa joskus niin kuin
ongelmia. Eli mä oon voinut, jo mitä luultavimmin olenkin, selventänyt sen asian, tai ilmaissut sen asian taas ihan päin honkia, niin kuin, minun jutut niin kuin huomioiden, tämä voi tapahtua. Mutta niin kuin, luultavasti kyseessä on nyt siis ihan väärinkäsitys, ja mä haluan sen nyt tässä oikaista. Elikkä tämä, että jos mä oon sanonut jossain, että mä en tykkää makeasta, niin mä oon mitä luultavimmin tarkoittanut siis sillä sitä, että makia ei hallitse minua. Mä pystyn oikeesti niinku syömään sen yhden suklaapalan, taas mä minä sanon patukka, siis suklaapalan ja pistämään ne loput sinne kaappiin odottamaan taas hetkiä, milloin mun taas tekee mieli niinku sitä suklaapalaa. Et sen takia meillä pystyy olemaan niinku pakastimessakin jäätelöä vaikka kuinka paljon, kiitos yhteistöiden, niin just sen takia, koska ne ei siis hallitte mua. Mua hallittee suolainen ruoka. Ja siis ruoka ihan ylipäätänsä, siis varsinkin hyvänmakuinen ruoka. Mut siis suolainen sipsi on mun pahe. Niin mä oon sitä siis tarkoittanut, että se makee, että mä en tykkää makeesta siis sillä tavalla, että mä voin oikeesti unohtaa niinku niitten jäätelöittenkin esimerkiksi olemassaolon siellä pakastimessa. Mutta tasan tarkkaan mä tiedän, missä ja kuinka paljon on jäljellä sipsiä. Tätä mä olen yrittänyt tarkoittaa. Varsinkin kun naiset tykkää makeasta. No okei, kaikki tykkää. Kaikki tykkää tällä, että niinku, et mä haluan nyt tässä vaan sanoa, että joo, minä syön makeaa ja mä tykkäänkin makeasta, mutta siis se makea ei hallitse minua. Ja kyllä, minä olen lihottanut aikoinaan itseni syömällä makeaa, suolasta, roskaruokaa, ylipäätänsä ruokaa. Ja tälleen, mutta siis silloinkaan, mä en oo koskaan, siis mulle tulee liiasta niinku semmoista makeasta niin semmoinen ällöolo. Että esimerkiksi jos mä nyt ajatellaan nyt vaikka sitä suklaapatukkaa, siinä on 5 palaa semmoista paksua. Niin mä pystyn toki siis sen kokonaisen patukan syömään. Oikeastaan mä en nyt oikeastaan osaa sanoa, kuinka paljon mä voin syödä ennen kuin mulle tulee siis semmoinen huono olo. Mutta esimerkiksi jos on täytekakku, mikä on tosi tosi makea, siis semmoinen oikein niinku imelän ällön makea, niin muu tulee jo siitä yhdestäkin palasta semmoinen, että mun rupee maha vellomaan ja huono olo ja tällä ja näin, ja mä oon vaan niinku, juu, ei. Tästä saisi omankin juttuunsa niinku tämmönen, mutta siis mä halusin nyt vaan selventää sen, että minä voin syödä makeaa, minä myöskin syön makeaa. Kyllä mä niinku makeasta pidän, mut se ei hallitse minua. Näin. Toivottavasti tämä asia olisi vähän niinku nyt sillain niinku loppuun käsitelty ja kaikki voitais vähän niinku move on tämän suhteen, että tällä läskillä nyt ei ainakaan siis se makea ole tosiaan ongelma, vaan suolainen. Näin, okei. Okay. Siis mä oon just tämmönen, mä innostun, mut tosiaan joo. Joo, ja sitten mitäs mun nyt vielä piti sanoa? Ootas nytten. Niin, ja sitten tää nyt menee ehkä tämmöseksi vähän niinku, siis mä en halua valittaa, mua vaan huvituttaa se, että kun tosiaan, kun moni teistä niinku huomas varmaan, että mä tykkään syödä porkkanaa. Siis mä kyllä vaihtelen niitä, että en mä ihan joka päivä syö niin paljon, mut siis syön kuitenkin. Porkkana on mun lemppari. Siihen mä en oo niinku koskaan kyllästynyt. Mulla on toki siis aikoja, jolloin mä en sitä syö, että mä syöst jotain muuta, mut et jos kaapissa on porkkanaa ja vaikka banaania, päärynää, omenaa, kurkkua, paprikaa, perunaa, vaikka mitä kaikkea, niin aina mä valitsen sieltä sen porkkana. Sitten mä vaan mutusta sillä tavalla, että jaha, taas tuli otettu porkkana. Mä muutun kohta jännikseksi. Popsi, poppi, porkkanaa. Joo, siis mä vaan tykkään siitä. Mutta siis tossa tuli ton viikon aikana myös sekin huomioon, että niinku, et jos oli huono syödä niinku se 1 pala suklaata, niin oli sitten huono asia myöskin popsia paljon porkkanaa. Mä siis sain tosi paljon tuohon porkkanaan liittyen siis tosi paljon siis semmoista ikävää kommentointia. Mut hei, joo, mä yritän olla niinku kertomatta niinku näitä, niinku sain pahaa kommenttia tälläin, koska se on ihan fakta. Aina kun mä päivitän jotakin ruokaan liittyvää, niin kuin esimerkiksi tää ruokapäiväkirja, niin ne kommentit on yleensä sitä, että pitäisi vähentää jotakin. Siis en mä sitä sano, niin kuin, että muokkauksia voi tehdä ja jotakin voikin vähentää, mutta kun niissä on siis näissä, mitkä sanoo sitä vähentämistä, niin ne sanoo sen erittäin töykeästi ja tylysti ja oikeastaan jopa vähän niin kuin vihamielisestikin. Joo, ja sitten just niinku tämä näin, että
mä muistelisin, että joskus joku muuten sanoi tuohon porkkana juttuun, että syö mieluummin porkkana, että älä syö niinku jotain tyyliä, en mä muista mitä silloin oli, mutta jotakin muuta. Ja nyt kun mä syön porkkana, niin sekään ei ole hyvä. Joo, siis tää oli itse asiassa blokkaajilla tosi suuri siis, no, ongelma. Eli aina löytyy jotakin, mistä niinku valitetaan. Että jos mä syön niinku porkkana, niin se on joltakin muulta pois tai jostakin muusta. Varmaan jollakin paprikan viljelijältä tai jotakin tämmöstä, niin aina on joku. Jos mä syön porkkana, niin se on tosiaan sieltä paprikan viljelijältä pois. Jos mä syön paprikaa, niin sit se on sieltä porkkanan viljelijältä pois. Niin kuin, you know, niin kuin, aina joku löytää sen niin kuin negatiivisen puolen aina kaikesta. Ja mä oon jollakin tavalla jopa tottunut siihen, että aina löytyy se huono juttu. Mut joo. Joo, sitten vaikka niinku videoilla mä nyt suhteellisen paljon näytin niinku sillä, että olin iloinen ja tämmönen, niin, niin ihan siinä ihan viimeisimpinä päivinä, oliko se toistaiseksi viimeinen päivä, niin mulla oli silloin tosi kiukku hetki. Niinku, mä olin oikeasti, niinku, että mä en jaksa enää tehdä tätä ruokapäiväkirjaa. Etko, niinku, en mä tiedä, siis mulla oli varmaan semmoinen ihan yleinen siis kiukkupäivä silloin, mutta siis niinku just sitä, että kun olisi pitänyt siis niinku koko ajan muistaa kuvata niitä syömisiä, joo, muistin niinku kuvatakin, ettei siinä mitään, mutta mä koin sen jotenkin, että, niinku, taas pitää kuvata tää, että niinku, tässä kohtaa, siis tää oli niinku semmonen ainoa semmonen periaatteessa niinku, oikein niinku nekapäivä, että mä olin oikein niinku sillä niinku, että onneksi tää kohta loppuu, että niinku, et siis, jos ei ole itse kuvannut tällä tavalla videoita, niin ei tietenkään, tai niinku syömisiänsä, niin ei voi tietenkään ymmärtää, kuinka paljon aikaa ja vaivaa siihen menee. Et mullakin tosiaan koko se edellisviikko meni siinä, että mä kuvasin ja sit mä editoittiin jopa tyyli luomia pitämässä ylös. Joo, kyllä mä lupasin, että mä kauheasti puhun mitään negatiivisia juttuja, mutta mä haluan kuitenkin kertoa ihan rehellisesti ja kunnolla, että mulla oli tämän ruokapäiväkirjan lopulla semmonen vähän niinku meltdowni. Ei johtuen siis mistään kommentoinnista ja tämmöisistä, vaan siis ihan se, että mä niinku uuvuin siis kuvaamaan, siis muistamaan, kun koko ajan piti muistaa sitä niinku, että syön nytten, muistan myöskin kuvata se, että mulla oli siis muutaman kerran siis lähellä se, että mä en melkein kuvannut sitä mun syömistä, ja mun mies sitten muistutti, että muista nyt sitten kuvata, varsinkin kun hän näki sen, että mä en ollut ottanut kameraa, mutta mä touhusin sitten jo kuitenkin keittiössä niin kuin ruokien parissa, mutta en ole ehtinyt vielä purasemaan mitäkään. Ja tälleen, että siinä oli se mun niin viikon semmoinen ehkä huonoin hetki, ja mä olin vaan semmoinen, niin kuin, että ihan oikeasti, että tätä ei voi tehdä niin kuin kauhean pitkiä aikoja. Siis niin kuin tarkoitan siis sitä, että kun mulle myöskin tuli toiveita, että hei, voisinko mä tehdä kuukauden ruokapäiväkirjaa, niin mä olin vaan niin kuin, valitettavasti en. Siis niin kuin, mun täytyy oikeasti ajatella niin kuin itteni, koska mulla on kuitenkin, vaikka niin kuin tekään ette kaikkia niin kuin näe, niin mulla on tosi paljon kuitenkin täällä myös siis taustalla semmoisia juttuja, mitä minä teen, mistä te et tiedä yhtään mitään, ainakaan vielä. Mutta siis, että paljon on kuitenkin niin kuin tekemistä, ja että toi viikko on ihan selkeästi varmaan se maksimi. Toki perfektionisti minusta toteaa, että kyllä sä vielä sen 2 viikkoakin jaksa. Jaksa. Polkee. Mä oon tämmönen, mulla on tyhmä huumori. Yrittäkää kestää minua. Mut siis ylipäätänsä siis viikko oli kuitenkin tosi mukava. Mä olen sillain tyytyväinen itteeni, vaikka siis joo. Se vappu ja kaikki tämmöiset, niin nyt vähän niinku antaa ehkä viitettä siihen, että mä syön tosi tosi paljon niinku makeeta, mutta siis mä haluan muistuttaa kuitenkin, että se on nyt toi vappuviikko ja kaikki tämmöiset niinku, et enemmän just sen alkuviikon syömiset niinku vastaa sitä, miten mä syön suurin piirtein koko ajan. Ja joo, sit päästään siihen, että miksi sinä et laihdu? No, kuka on sanonut, etten mä laihtus? No joo. No siihen nyt ei mennä, koska siis se ei nyt kuitenkaan ollut, siis mulla ei ollut mikään niinku tarkoitus kuitenkaan tai niinku tällä niinku sitä niinku näyttää, että mä syön aina tälleen. Et siellä on tosiaan, on välillä niitä herkkuja, on välillä semmosia ylikaloripäiviä, mitkä sitten tasaa, että paino ei välttämättä tipu. Ja sitten mä haluan myöskin muistuttaa, että se paino ei oikeastikaan tipu niinku liukuhihnalla. Et jonakin viikkona se päästään niinku vaikka 3 kiloa.
Ja vaikka sä söisit seuraavat 2 viikkoa täysin samalla tavalla kuin sillä, sen viikon ajan, kun sä tiputit sen 3 kiloa, niin et sä sen 2 seuraavan viikon aikana tiputa 6 kiloa. Voin ihan oikein se sanoa. Ei tipu. Ei edes näin iso kokosella. Mä olen sen kokeillut ja ollut vähän niinku meltdownissakin siinä niinku, että mä en laihdu riittävän nopeasti. Mutta sitten mulla on ihmiset vaan niinku rauhoittanut ja todennut, että se paino ei laske tasaisesti, vaikka kuinka söisit tasaisesti ja samoja ruokia ja näin. Ja sitten kun niitä ruokia täytyy myöskin muokata ja muutella ja kalorimääriä täytyy muokata ja muutella, koska muuten se kroppa tottuu ja näin. Ja joo. Mutta siis, ja varmaan moni varmaan miettii sitä niin kuin, no, paljonko painoa tippuu ton viikon aikana? Niin mun on sanottava, että mä en tiedä. Mä en katsonut mitään, koska siis tällä ei ollut mikään siis painotiputusjuttu, vaan mä halusin vaan näyttää teille, että näin mä syön viikossa. Että tässä te näette nyt ehkä vähän paremmin niitä mun syömisiä kuin sen yhden päivän aikana, vaikka kyllä mä varmaan tulen taas tekemään niitä tässä päivässäkin juttuja, koska niitä aina silloin tällöin myöskin pyydetään. Ja luultavasti mä tulen jossain kohtaa tekemään tämmösen viikon taas uudelleen, mutta en tiedä milloin, sitä hyvä katsoa, että milloin olisi semmonen viikko, että ei ainakaan ole yhtäkään vappua tai yhtäkään synttärijuttua, niinku, se olisi niinku, koko viikko olisi tiedä, ihan täydellinen, niinku, joka päivä samaa ruoka. Toki se olisi ihan mielenkiintoista katsoa, että ottaa sen aloituspainon ennen kuin just aloittaa ja sitten lopetuspainon ja sitten katsoa, niin että kun syö ihan täydellisesti sen koko viikon, että no paljonko se paino sitten lähti. Mutta joo, okei, mä nyt voin sen verran kertoa, että kun vaikka mä en niinku painoa, niin nyt niinku tiedän, siis totta kai mä nyt tiedän suurin piirtein, mutta siis tarkoitan, että tuolta viikolta, niin mä voin ainakin muutamien vaatteiden suhteen sanoa, että pötsin kohdalla, eli siis tää minun ylämaha, eli pötsi, niin pötsin kohdalla niin on ehkä pikkasen tullut kaventumista, koska niin kuin muutamat vaatteet oli sillai muuttuneet vähän niin kuin semmoiseksi paremmiksi, en tiedä, mutta siis ainakin se tuntui siltä, että saattoi olla, että ne oli vaan venahtaneet tällä, vaikka mun mielestä toinen niistä oli kyllä suoraan tullut ihan pesusta. No joo. Mutta niin kuin mä sanoin, se ei ollut se pääasia, joten unohdetaan se ihan täysin. Mut siis mä tykkäsin kyllä siis viikosta sitä mun toiseksi viimeisen päivän meltdownia niin kuin lukuun ottamatta, niin oli ihan mukava. Oli mukava myöskin keskustella teidän kanssa. Monien kanssa mä keskustelinkin ihan siis yksityisesti tuolla, että muutamat WhatsApp-jutut tuli ja sit oli Instagramissa ja yksi oli muuten sähköpostissakin oli. Niin että kiitoksia teille ja terveisiä sinne varuuden toiselle puolelle, että heidän kanssa oli tosi mukavat niin kuin tämmöiset yksityisemmät keskustelut liittyen just tähän painonhallintaan ja ruokailuihin ja niin kuin tämän tämmöisiin. Että ihan mukavaa siis, että sillä, että kuitenkin toi mun ruokapäiväkirja niin kuin herätti mietteitä ja ajatuksia ja no, kommentointia suuntaan sun toiseenkin. Ja että on sillai siis tyytyväinen, että niinku mä sain niinku näytettyä teille tommosen niinku pitemmältä ajalta olevan jutun ja niinku ehkä niinku vähän paremman toki niinku se vappu pilas. Se oli kyllä niin hyvä, kun mä siinä, en mä muista mikä päivä mä niinku se oikeesti niinku sillai niinku olin, että apua! En sitten yhtään ottanut huomioon, että on tosiaan vappu ja mä niinku päätin nyt aloittaa tän jutun, että mä olin, olis voinut ehkä pikkasen paremminkin niin kuin sen asian suhteen, siis sen aloitusaikaan kohdan kanssa. Niin, miksi mä oon aloittanut vaikka sitä vasta tällä viikolla? Niin, ihan oikeesti. Niin, joskus on tällainen. Mutta siis itse olin kuitenkin tosi tyytyväinen niin kuin siis ihan tohon niin kuin keskusteluun niin kuin muutamien seuraajien kanssa. Ja toki siis myöskin niin kuin blogin puolella oli ihan niin kuin mukava keskustella. Ja joo, mä vastaan myös niihin kommentteihin, mitä sinne on tullut tässä jossain kohtaa. Että yrittäkää kestää siinä. Mä olen tosi hidas välillä noissa kommenttien vastaamisissa ja näin. Ja niin, ei kai mun mitään muuta. Ei ainakaan tällä ei tule niinku mieleen, että mitä muuta mä haluaisin. Mitä muuta mietteitä mulla oli tosta viikosta, että muuta kuin tosiaan se meltdown ja sitä selittelyt ja tämmöset. Ja
Et oli niinku sillä lailla mukava kuitenkin. Niinku, siis sillä lailla periaatteessa, niinku, kun piti sen, niinku sen niistä kellon ajoista kiinni. Niinku suurin piirtein. Olihan siellä niitäkin päiviä, että en pitänyt kauheasti kiinni. Ja, niinku huomaatte, jos mä en seuraa sitä kellonaikaa, niin siinä venyy ne ruokavälit, ateriavälit siis, niinku pitkiksi. Ja no en mä tiedä, ei siinä kyllä mitään kauhean isompia niinku ongelmia kyllä mun mielestä tapahtunut. Että olisiko sitten tapahtunut, jos olisi ollut enemmän niinku semmoinen normaalimpi, koska sit siinä oli kuitenkin sitä munkin syöntiä ja kaikki tämmösiä näin, niin ehkä ne sitten jotenkin tasas sitä. Ettei sitten tullut kuitenkaan seuraavana päivänä syötyä niinku liikaa. En tiedä. Mutta hei, nytten tässä kohtaa päästään kysymysten pariin, mitä te olette jättänyt mulle. Joten, no, sieltä voi tulla varmaan jotain niin kuin toisintoa, mutta yritetään ainakin. No niin, nyt niihin kysymyksiin ja aloitetaan ihan ensimmäisellä, joka on tullut mulla sähköpostiin. Elikäs, miten on mahdollista, että olet niin ylipainoinen, kun syöt kuitenkin terveellisesti, mitä videoillesi näytit? Mistä johtuu ylipainosi? No siis, tähän on nyt oikeastaan aika pitkä juttu, koska siis vähän olen siis ollut ylipainoinen tosi kauan. Ja silloin, niin kuin mä oon varmaan sanonutkin blogissa, että mä oon syönyt ihan liikaa. Että on ollut oikeasti kaikki grillimättöä ja sitten just sipsien makeisten, tai no ei makeisten, enemmän niin kuin suklaan syöminen. Ja sitten ihan tavallista ruokaakin on tullut vaan syötyä, semmoisen hevosen annoksia. Niin kuin, että ja sitten en ole myöskään niin kuin silloin seurannut ollenkaan niin kuin niitä ruokavälejä, että ne on tosiaan, että jos mä oon aamusti ottanut, niin en mä oon välttämättä mitään lounasta ottanut, että sitten vasta illalla seuraavan kerran, ja sitten otetaan kato semmoinen kukkurallinen oikein. Että niin kuin ylipainon syyt, ne on niin kirjavat, että niitä on ehkä tähän yhteen kohtaan tosi hankala selittää, mutta siis joo toi, että miksi, että jos mä niin kuin syön aina näin, niin miksi mä olen sitten ylipainoinen? No, varmaan ihan siis sillä, että mä en syö ainakaan tällä hetkellä sillä tavoin, että mä niinku laihtusin. Et toki siis, jos mä vähentäisin pikkasen kaloreita, niin, tai mä en ole ihan varma, pitäisikö mun vähentää vai nostaa niitä. Varmaan vähentää. Niin joo, sitten laihtusin. Ja kyllähän mä itse asiassa, no ilmeisesti tämän viikon aikana myös jotain siis laihduin, tai kapeenin tai jotakin, koska muutama vaate muuttui sillä lailla vähän niinku löysemmäksi tosta niinku mun pötsin kohdalta. Muuten mä en mitään niinku sillä lailla kiinnittänyt huomioon. Et joo, jos mä söisin ihan täysin samalla tavalla joka viikko, niin varmasti paino tippuisi, mut kun mä en syö. Että välillä tulee syötyä sit enemmän ja totta kai se nousee. Myöskin toi mun lymfäjuttu tekee painon nousua aina välillä. Toki se sitten välillä sitten, että kun se nousee, eihän se niinku ikuisuuksia nouse, että sitten toki tulee alaspäin. Mutta niinku, se siinä just on, että kaikki tämmöiset vaikuttaa. Sitten mulla on jonkin verran kasvoissa ollut nyt esimerkiksi turvotusta, johtuen muutamasta jutusta. Ja tää on niinku niin semmoinen, että ei tätä pysty niinku periaatteessa niinku järkevästi edes selittämään. Muuta kuin se, että niinku, et nyt syömiset ei ole ollut sellaisia, että mä olisin niin sanotusti hakenut niinku laihtumista. Mut en mä niinku juu mitään niinku kauhean, niinku, että mä olisin kauheasti niinku halunnut lihotakaan. Mä haluaisin pitää sen painon, niinku, että se olisi sit siinä. Että niinku, se on äärettömän vaikea asia. Niinku, toisena viikkona tulee syötyä vähemmän tai tasaisemmin. Niinku, siis tarkoitan tasaisemmalla siis sitä, että et se niinku, kalorimäärä ei, niinku, ei laske eikä nosta sitä painoa. Mutta sitten taas joinakin viikkoina saattaa luultavasti olla, että se saattaa jopa vähän nostaa. Ja sitten siihen ihanat turvotukset. Siis nesteturvotukset päälle, niin kakku on valmis, niin sanotusti. Että, ja jatketaan sitten. Mitkä asiat ruokailujen suunnittelemisessa on sulle helppoja ja mitkä vaikeita? No siis itse, siis niinku ruokailujen suunnittelu ei ole mitenkään vaikeeta. Mä jopa tykkään tehdä sitä sen sulamon kautta, että mä saatan suunnitella. No siis mä suunnittelisin siis jo monta päivää etukäteen, jos mä vaan niinku tiedän ruoka-aineet ja määrät ja kaikki. Mutta siis mulle on itse asiassa suositeltu, että ei tee siis montaa
päivää niinku etukäteen, vaan että ihan vaan se seuraavan päivän niinku ruuat vasta niinku suunnittelee. Et niinku, että maanantaina suunnittelee tiistaina keskiviikon ja keskiviikkona torstain. Et ei niinku vedä niinku, että maanantaina koko viikon ruokia, varsinkin sen takia kuulemma, että kun ne harvemmin pitää, mutta yleensä tommonen niinku, että seuraavan päivän ruokailut, niin ne yleensä pitää ja ne on helpommin hallittavissa ja näin. Että siis suunnittelussa ei varsinaisesti oo siis mitään niinku vaikeeta, että se on suhteellisen helppoa. Et vaikeinta on se, että mä pysyn niissä suunnitelluissa niinku ruoka-ajoissa. Et jos mä oon suunnitellut, että mä syön 12 aikaa lounaan ja sit mä huomaankin, että mä oon jossain työjutussa kuvaamassa ja mä en pääse sitä tekemään ja sitten yhtäkkiä mä huomaankin sit siinä samana päivänä, että joo, kello on vaikka tyyliin 3:30 ja mä en ole vieläkään ottanut sitä lounasta, saatikka mitään välipalaa. Toki siis mulla on tämmönen, että jos mä touhotan kovasti, niin mä en edes huomaa mitään nälkää. Sen huomaa yleensä vasta ihan siinä, että kun maha oikeesti jo niinku murisee ja sit siinä hetkellä sun täytyy siis niinku ottaa jotakin ruokaa. Niinku ihan vaikka joku pieni banaani tai marjoja tai jotakin, niin silloin sä et tee sitä ylilyöntiä sit sen sun päivällisen suhteen. Että näissä mulla on ongelmia, mutta siis nyt tän niinku ruokapäiväkirjan avulla mä kyllä sain pidettyä itteni sillain suhteellisen hyvin. Et siellä oli siis päiviä, jotka meni niinku huonosti just sen ruoka- tai noitten ateriavälien kanssa ja tämmöstä. Niin tota, että niitten kanssa, että mun pitäisi olla aina joku siis semmonen, mitä mä pystyisin niinku säilyttämään aina vaikka laukussa mukana. Ja se ei menisi juurikaan miksikään, ainakaan siellä laukussa. Niin kun, että mä saisin semmoisen, että mulla olisi semmoinen hätävara. Toki joo, voisin mennä kauppaan ja ostaa sieltä jotakin, mutta jostain kumman syystä, niin mä en ole sitäkään niin sisäistänyt mun päähäni ollenkaan. Niin kun, puhun kyllä, mutta teko on sitten toinen. Okei, mennään sitten seuraavaan. Miten olet syönyt aikaisemmin? Mielestäni nykyiset annoksesi ovat sellaisia, joilla ei voi lihoa. No itse asiassa kyllä noilla mun nykyisillä annoksillakin voi lihota, jossa siis vaan toki syöt enemmän. Että kun toikin kalorimäärä, mitä nyt sitten, mitä noissa päivissä oli, varsinkin jos siinä oli herkkoja, niin nehän paukku siis ylitte. Ja sitten noissa muissakin päivissä, niin ne oli siis enemmän, mitä mun esimerkiksi kalorit silloin, kun Ringan kanssa oli toi ruokaohjelma. Että sit pitäis pikkasen viilata, jos tykkäis niinku oikeesti enemmän niinku sitä laihtumispuolta, niin siinä täytyis oikeesti niinku viilata ne ruokailut vielä tarkemmin, ettei tuu kauheesti niitä ylityksiä. Et koska tossa tuli niitä, valitettavasti. Mutta niinku mä sanoin, mä en, niinku tää ruokapäiväkirja ei ollut kuitenkaan nyt mikään semmonen, että näin niinku syön aina, vaan siis että se oli tosiaan toi viikko. Tää viikko nyt on mennyt suurin piirtein samoin, ei nyt ihan täysin, koska miinuskarkit ja pannarit ja suklaapalaset ja munkit sun muut, niitä ei ole. Jetski kyllä olis, no joo. Mut siis, niin, aikaisemmin, siis mitä nyt puhutaan aikaisemmin, siis vuosia sitten, niin mähän olen syönyt siis ihan vaan liikaa. Et on ollut just niinku sipsiä, suklaata, grillimättöä, liikaa kotiruokaa ja lihuaminen on valmis. Että ei se niinku tarvitse muuta kuin siis pikkasenkin, varsinkin mun tapauksessa, niin mulla ei tarvitse olla edes kovin paljonkaan sitä nousua siis kaloreissa, kun mun kroppa sanoo, että okei, me ei päästä enää niinku sun painoa tippumaan ja niinku tämmöstä. Että monillahan on siis semmoinen kuvitelma, että niinku tyyli, että lihava voi syödä jotain, mikä se oli, 5000 kilokaloria niinku päivässä. Ja sit se niinku tietenkin lihoo siitä ja tälläin. Että mähän en todellakaan syö mitään 5000 kilokaloria. Että mun kalori kuitenkin jää sillain siis tosi, siis mitä mä sanoisin? En mä viitti nyt oikeastaan sanoa mitään niinku spesifiä noita kalorimääriä, koska mulla vaihtelee niin paljon kuitenkin siinä niinku viikonkin aikana, siis päivien aikoina ja tälläin. Että jos mä syön enemmän niinku kasvispuolta ja tämmöstä, niin silloin se pysyy vähän matalempana, mutta sitten taas hiilarit on niinku vähän korkeammalla. Että
siihen on niinku, siihen vaikuttaa siis niin moni asia, että se on niinku tosi tosi hankalaa, mutta siis ihan yleisesti, että jos paino ei laske eikä nouse, niin sulla on niinku se ne syömiset sillä siis niinku hanskassa, että sä saat niinku riittävästi kaloreita niinku sillä, että sä et niinku liho, mutta sä et laihdukaan. Että näin. Mm. Onko ruokavaliosi aina noin yksipuolinen? No, aika paljon joo. Toki siis mä yritän niinku vaihdella sitä, mutta kun mäkin oon vähän sillä lailla välillä näiden ruokien kanssa semmonen vähän nirso. Niinku mä olen yrittänyt tästä niinku sillä lailla eroon, että esimerkiksi, no joo. Hyvä esimerkki on parsakaali. Mä olen aina nyrpistänyt parsakaalilla sillä lailla niinku nenä sillä lailla, ei. Mutta nykyään siis on mennyt varmaan, mitä, vuoden, puolitoista? Mä en nyt ihan varmaksi voi vannoa, että kuinka kauan. Mutta siis olen jo jonkin aikaa siis syönyt niinku parsakaalia niinku ton päivällisen kanssa. Niinku erityisesti päivällisen kanssa. Et en mä oikein muuten. Joskus niinku satunnaisesti saatan ottaa niinku ihan välipalaksi tai muutaman niinku tiiäks sillai heittää suuhun, että siinä on vähän parsakaalia. Se on loppupeleissä aika hyvän makunen. Mä oon aikaisemmin ajatellut, että se on ihan kamalan makunen ja kaikkeen, mutta nyt kun siihen tottunut, niin se on tosi hyvä. Mutta siis joo, että onhan toi juu, siis ruokavalio siis sillain niinku yksipuolinen, että sitä voisi niinku juu rikastuttaakin vähän enemmän, mutta mäkin oon vähän semmoinen, että kaiken täytyy tulla niinku vähän niinku omalla painollansa, että jos niinku vähän niinku yrittää pakottaa, niin se ei todellakaan toimi. Et hyvä esimerkki just se parsakaalin kanssa, että niinku, et pikkuhiljaa siihen sit vähän niinku tuli totuttauduttua. Joo, toki siis samalla tavalla se täytyy sitten niinku sen ruokavalion monipuolistamisen suhteenkin, että kun tuo uusia juttuja siihen ja tällainen, niin pikkuhiljaa, ei sillä lailla vaan niinku rykäsemällä. Varsinkin, että jos joku tarjoaa mulle kesäkeittoa, niin mä heitän ne keitot kyllä päin naamaa. Anteeksi, mä en oikeesti, no siis enhän nyt tietenkään niitä heitä päin naamaa, mutta siis tää on nyt vaan tämmönen vertauskuva. Joo, siis en todellakaan, siis mä vaan en otta sitä ja näin. Miten pidät noin hyvin makean himon kurissa? No varmaan ihan sillä tavalla, että siis ne mun makean himot on siis tosiaan, kun mä siis voin ottaa, että jos mun tulee semmoinen, että mä haluan nyt jotain makeaa, niin mä voin ottaa tosiaan sen suklaapalan ja se mun makeen himo on sitten pois. Tosin mä en edes tiedä, että voiko sitä varsin se sanoa makeen himoks. Et enemmän vaan joku semmoinen, että tulee semmoinen, en mä edes tiedä, miksikä mä sanoisin sitä. Siis tulee vaan semmoinen olo, että nyt mä haluan niin kuin suklaata tai jotain makeita. Joskus sen pystyy menemään ihan sillä lailla, että ottaa just vaikka jonkun banaanin tai päärynän, koska ne on kans makeita. Ja vähän parempia kuin suklaa. Mut sit taas joskus on sitä, niin kuin, että ei, mä haluan sen suklaapalasen ja mä otan sen. Joskus on mennyt sit toki juu siihen, että mä oon ajatellut, että mä otan suklaapalan ja sit mä oon kuitenkin ottanut sen koko patukan. Siis näitä nyt kuitenkin on harvemmin, että yleensä mulle riittää tosiaan se yksi pala. Että vähän ehkä vaihtelee siitä, että mikä aika kuukaudesta on. Mut siis joo, kun siis makeahan ei oo mulle se ongelma. Että periaatteessa on olisi voinut ehkä niinku, että miten pidät noin hyvin niinku suolaisen himon kurissa, niin sit olisi ollut vähän ehkä hankalempi. Koska siis mä tykkään enemmän suolaisesta kuin makeasta. Ja no, tämä asia tuli varmaan tossa jo alussa. Mä aika hyvin paasasin koko makean himojutuista ja muutenkin näistä jutuista, niin että ihan hyvin siis pystyn pitämään sen, koska siis se ei oo mun ongelma, siis se makean himo. Mut mä tiedän, että tää on niin yksilöllistä, että toisille se makea on semmonen, että ne ei saa ottaa edes sitä palastakaan. Mut sitten taas ne voi syödä vaikka sitä suolasta, niinku sipsiä siis esimerkiksi, niin ne voi syödä sitä niinku, että no, minä otan yhden palan vaan tätä suolasta sipsiä ja sit se on siinä. Et vähän niinku sama asia mulla on makean kanssa ja tällä, et se on niin yksilöllistä. Mä tiedän yhdenkin kaverin, jolle on nimenomaan se makea se sillai niinku ongelma, että hän ei voi niinku syödä makeeta siis, no, tällä tavalla kuin esimerkiksi minä voin. Ja joo, mä en ole siis itseäni lihottanut makean kanssa, vaan siis kaiken kanssa, siis kaikki yhteen laskettuna minusta on tullut tällainen, kyllä.
Okei, miksi lasket kaloreita niin tarkkaan, jos et oo rempalla? Siis tää on nyt ilmeisesti vähän väärin, siis mä en oo laskenut niitä mitenkään tarkkaan. Mä siis kirjaan ne tosiaan sinne sulamoon, mä siis tiedän suurin piirtein, mä siis tiedän, mitä ne on ne päivän kalorit, mut siis mä en siis laske niitä sillain, että Et esimerkiksi nyt tälläkin viikolla, niin mä en tehnyt mitään siis sen ihmeempiä suunnitelmia, siis niin päivää etukäteen, vaan mä menin ihan sillä lailla kuin normaalistikin, että mä söin sitä, mitä teki mieli syödä, ja sit mä kirjasin ne sinne niin sulamoon ja katsoin, että no, miten meni makrot, miten meni kalorit ja näin. Toisena päivänä ne oli vähän enemmän, toisena päivänä ne oli vähemmän, toisena päivänä makrot saattoi olla vähän huonosti, että yli hiilari tuli enemmän ja rasvaa tosi vähän. Ja proteiiniä sillä ihan tasaisesti. Ja niin kuin, sit taas toisena päivänä saattoi tulla sitä rasvaa enemmän, mutta hiilaria vähemmän. Niin kuin, se vaihtelee niin, kuin niin paljon niin kuin päivien niin kuin aikana, että ne ei ole koskaan täysin samat. Ja siis se, että kun tosiaan niin kuin kaloreita seuraan, en laske vaan seuraan, niin se on vaan siis semmoinen, että mä oon vaan tykännyt seurata niitä. Toki joo, jos mulla olisi se, että niin kuin, tiedättekö te, että mä olisin nyt rempalla, mä olisin nyt laihduttamassa, niin, niin mä varmaan nimenomaan laskisin niitä ja tekisin ehkä enemmän niitä seurontoja sitten, siis niin kuin sillä lailla, ja tällä lailla, siis niin kuin, seuraisin, niin kuin, seuraisin ja laskisin tosi tarkkaan kaloreita ja mun syömisiä, mutta mä voin sanoa, että mä en tee sitä tällä hetkellä, mä vaan seuraan mun kaloreita, mä en laihduta, mä en laske niitä ja mä syön sitä mukaan, mitä mun kroppa sanoo. Mä olen myöskin niinku, ruokamääriä niin esimerkiksi niinku, päivällisen suhteen tiputtanut. Että mä en todellakaan syö enää mitään hevosen annoksia, vaan pari perunaa. No siis noista lihajutuista mä oon pitänyt kiinni, että se on siinä semmonen 100-120 grammaa. Et se on oikeastaan ainoa, mihin mä oon niinku, sellainen, niinku, jämähtänyt. Siis nimenomaan se lihan määrä siinä ruoassa. Ruoassa ja sitten noita kasviksia, salaattia ja näitä otetaan sitten sen mukaan, mitä tekee. Ja sitten, siis et, yritän nyt tässä kuitenkin nyt vaan sanoa, että siis mä annan mennä oman flown mukaan mun syömiset, että kuinka paljon tekee mieli milläkin, tai niinku just sillä hetkellä. Ja sitten kun ne ateriarytmit on tasaiset, niin silloin ei tule mitään hevosen kukkura-annoksia ja näin. Sitä mä yritän luultavasti sanoa. Tuntuko susta hyvältä tehdä tuo ruokapäikky? No siis joo, tuntui tosi niin kuin hyvältä. Toki siis joo, niin kuin mä tuossa sanoin jo aikaisemmin, että joo, oli se yksi päivä vähän sellainen meltdowni. Eli siis se oli siis se lauantaipäivä. En tiedä, ei ainakaan kukaan kommentoinut siitä, että, niin kuin, että olisi huomannut mitenkään, että mä olin niin kuin semmoinen äkänen. Se näkyi ehkä enemmän niissä sitten niin kuin päivällisestä eteenpäin. Niin kuin silloin illalla, että silloin mä olin semmoinen äkeämpi kuin, niin kuin siis siinä aamupäivästä tai päivällä. Niin että se oli semmoinen ainoa niin kuin päivä tai ilta oikeastaan, että milloin mulla oli sillä lailla, että tämä ruokapäiväkirja ei tuntunut hyvältä. Mä olin saanut vetää rakekuitit siihen pisteeseen ja kohtaan, että, niin kuin, että mä en tee enempää, haistakoon koko ruokapäiväkirja paskat ja näin. Että siis En tiedä mistä tää johtui, mulla oli niinku ruokajutut, kaikki oli kunnossa ja niinku, ettei ainakaan mitään verensokerit voinut heitellä ja mitään tämmöstä. No, et en osaa sanoa mistä se johtui, koska sitten se meni ohitte ja sitten sunnuntai vedettiin taas mukavasti eteenpäin ja tälläin. Mitään pahaa kommenttiakaan mun mielestä silloin lauantaina ei ollut tullut, että mähän siis toki sain siis pitkin viikkoa, keskiviikosta lähtien oikeastaan lähti siis se enemmistömäärä, eli niinku tuli niinku tosi tosi paljon siis asiatonta niinku palautetta, että alkuviikko meni tosi nätisti, silloinkin jo toki oli tästä porkkanan syönnistä muistaakseni jo jotain, mutta siis ei siis sen sit ihmeempää, kun oikein niinku miettii, että mistä joku johtuu ja tälläin. Mitä mieltä sun mies oli, kun teit tätä? No eihän nyt oikeastaan ollut siis asiasta siis mitään mieltä. Totta kai hän tsemppasi siinä niin ja siinä kun mulla oli just tätä näin, että en ihan aina välttämättä olisi muistanut kuvata
kuvata kaikki, niin hän huomautteli, että hei, että kun sä oot nyt siellä tekemässä jotain sapuskaa, niin muista nyt sitten kuvata. Että hän oli siis sillain tosi mukava tuki siinä niin, ja yhdessä sitten tosiaan vähän mietittiin noita syömisiä muutenkin, ja mutta vedettiin kuitenkin siis sillain niin kuin sillä omalla flowlla, että et ei mietitty liikaa kuitenkaan niin kuin siis sillain, että se ruokajuttu olisi niin kuin hallinnut koko viikkoa, vaan ihan rennosti eteenpäin ja vähän just sen munkin kanssa me nauraskeltiin just miehen kanssa sitä, että niinku, tästä tulee niin sanomista. Ja me oltiin kyllä ihan oikeassa, että siitä tuli kyllä sanomista. Mutta siis, että mies oli ihanana siis tukena niinku mukana ja tälläin näin. Ja et, ei siinä mitään, että et hän oli ihan siis sillain tsemppas sitä, niinku, kun mä häneltä sitä niinku kysyinkin, että mitä hän on mieltä, että tosta tommosesta ruokapäiväkirjaviikosta. Niin se oli vaan niinku, että no se voisi olla ihan kiva ja sitten just kun mäkin sanoin, että niinku, et jonkin verran niinku on näitä tämmösiä ruokapuolen juttuja pyydetty, niin hän sitten tsemppasi, että niinku, että kun mä niinku pelkäsin myös sitäkin, että kun ruokapuolen jutut on ollut semmosia, mitkä aiheuttaa aika usein myös näitä tämmösiä, siis niinku nekakommentoimista ja tämmöstä mielipahaa tietyillä ihmisillä, niin mä sitten oli just miehelle niinku puhuin näistä jutuista, niin hän oli vaan niinku, että ei mitään, että anna mennä vaan, että hyvät seuraajat tykkää niinku seurata ja katsoa ja tämmösiä, että unohdat nyt ne vaan ne huonot jutut, että kyllä niitä tulee joka tapauksessa, että teet sä sitä ruokapäiväkirjaa tai et, ja näin, että hän niinku tuki tässä jutussa ja auttoi muutamissa jutuissa ja näin. Ootko tunnesyöjä? Olen. Toki siis viime vuosina siis mä niinku yritän, siis olen yrittänyt siis jo pitemmän aikaa siis tunnistaa niitä mun omia tunnetiloja niissä syömisissä. Että viimeisin, jos mä nyt oikein muistan, niinku tunnesyömisen juttu, niin oli silloin, kun Silla kuoli. Et siitä nyt on siis aikaa 3 vuotta, tai oikeastaan päällekin 3,5. Niin silloin oli semmonen, että mä en pystynyt, enkä oikeastaan halunnutkaan niinku sitten järkevöittää sitä syömistä sillä hetkellä, että. Mut et, siis olen tunnesyöjä, siitä ei pääse mun käsittääkseni koskaan ikinä täysin eroon, että se pysyy siellä sun mukanas kuitenkin, mutta sä pystyt itse hallitsemaan sitä juttua sillä tavalla, että sä tiedostat, että milloin sä syöt johonkin tuntemukseen, niin kuin suruun, vihaan, kiukkuun, no okei, kiukku ja viha menee melkein samassa, niin kuin tämmösiä näin. Että se on niin kuin siinä tunnesyömisessä niin kuin hyvin tärkeää, että sä tunnistat niitä sun no, trikkereitä siihen, että mitkä niin kuin saa sut niin kuin tunne syömään. Että et itsekin silloin, kun Silla kuoli, niin joo, mä tunnesöin. Mut mä en sit syönyt loppupeleissä kuitenkaan niin paljon, mitä mä pelkäsin, että mä söisin. Et mä saisin niinku lopetettua sit siihen muutamaan hetkeen. Mut et joo, ei, siitä ei pääse, niinku, ei pääse eroon kuitenkaan, mut et sen kanssa pystyy elämään, kun tiedostaa nämä jutut. Onko porkkana kenties sun lempijuures? No kuule, mistäs näin ajattelit? Joo, kyllä se niinku melkein on ja siitä ei pääse ohi eikä ali eikä yli eikä ympäri, että se on mun lemppari. Toki siis mulla on just näitä, että välillä mä siis syön vähemmän porkkanoita tai oikeastaan en välttämättä ollenkaan ja sit tulee taas hetkiä, että niitä sit menee niinku enemmän ja varsinkin nyt kun niinku kesä on tulossa, niin mä syön silloin enemmän porkkanaa, koska porkkana auttaa ton ruskettumisen kanssa ja siinä, että se rusketus pysyy aika pitkälle sitten sinne syksyyn, loppusyksyyn tai tälleen. Ja niinku muutenkin se on sillain niinku mukava, siis kasvis, siis toi porkkana. Seuraava varmaan siitä niin on nyt paprika, mutta paprika on vähän semmonen, että sitä ei oikein sillain pysty syömään mitään kauheita määriä. Sitten toinen on kurkku. Kurkusta tykkään tosi paljon. Ja kurkku on esimerkiksi mun lemppari silloin, kun mä oon tossa ulkosalla. Niin mä tykkään sinne siis tehdä siis ihan yhdestä kokonaisesta kurkusta semmoset muutamat palat. Ja niitä sitten kato järsiä siellä, koska siinä on sitä nestettä mukana, niin se oikeasti on niinku ihan paras niinku tuolle aurinkoiselle kelille, mikä nytkin näyttää tulevan tuolta. Että ihana! Ootteko koskaan muuta, haetteko koskaan muuta noutoruokaa kuin sushia, esim. Hampurilaisia tai pizzaa kautta kebappia?
No siis ei. Siis me ei ole hampurilaisia siis noudettu. Toki siis kun ollaan jossain käyty niinku syömässä, esimerkiksi just Merimunkissa, niin totta kai siellä ollaan sitä hampurilaista otettu, mutta siis niinku noutoruokana ei olla siis syöty hampurilaisia pitkiin aikoihin. Mä en edes muista, milloin ollaan viimeksi niinku semmosia niinku syöty. Siis sit on siis vuosikausia jo aikaa. Ja sitten taas toi pizza kautta kebappia, niin kebappia mä en ainakaan itse syö. Mies on toki syönyt, mutta siitäkin on niinku mä sanoin niinku tosi kauan aikaa. Siis että me ollaan niinku just näitä grillimättöjä syöty vuosia sitten. Kunnes me sit vaan niinku sillain niinku vähennettiin niitä ja sit ne vaan niinku loppu. Et ei, mä en edes muista tosiaan, että milloin ollaan viimeksi. Ehkä jotain joskus on voinut olla, mutta kato, kun se on joku yksittäinen tapaus vaikka tyyliin kerran vuodessa, niin ei sitä muista. Mut siis pizzaa, joo, mutta siis ei noutoruokana, vaan itse tehtynä. Että aika vähän loppupeleissä tänä päivänä niin kuin tehdään, tai niin kuin haetaan noutoruokaa. Että se sushi nyt on sitten ainoa. Tosin mäkään en ollut sitä ajatellut niin kuin noutoruokana, mutta joo, onhan se nyt noutoruokaa. Se on nyt tällä hetkellä, mutta sekin johtuu itse asiassa vain minusta, koska minä nyt kauheasti taas niin kuin tällä hetkellä tykkään siitä. Mä vähän veikkaan, että tääkin on tämmöstä ehkä kausittaista, että tää saattaa jossain kohtaa taas mennä sillä niin kuin, että okei, en tykkääkään enää taas sushista ja sit se taas niin kuin jää ja tällä. Toki siis nyt on tosi paljon tullut niin kuin moneen paikkaan niin kuin näitä sushin mahdollisuuksia, niin kuin, että saat itse niin kuin valita ja tälleen, niin, niin se on niin kuin nostattanut myöskin sitä syömisen määrää, kun joskus mitä 3 vuotta sitten, niin mun mielestä täällä ei kauheasti vielä ollut esimerkiksi noita sushipaikkoja ja tämmösiä. Ja sit mä vähän vielä karsastin sitä, kun mä oon semmonen vähän niin kuin, että mä joskus karsastan uusia ruokia sillä niin, että tämä on hyvin epäilyttävä ruoka. Pystyykö tätä edes syömään? Joo, mä tiedän. Hyvin lapsellista, mutta mä oon tämmönen. Juotko kevyt maitoa vai rasvatonta vai kulutusmaitoa? Mitä on kulutusmaito? Punaista vai? Apua, en minä tiedä. Mut siis kevyt maitoa siis juodaan. Ja välillä me ollaan siis itse asiassa juotu ihan siis, mitä se nyt on, niinku raakamaitoa. Siis ei enää kylläkään nyt pitkiin aikoihin, mutta siis joskus tälläin niinku kesäisin niin ollaan juotu, kun ollaan niinku saatu jotain kautta hommattua itse tai sitten meille ollaan tuotu. Esimerkiksi mun isä joskus tykkää tuoda meille niinku raakamaitoa ja siitä esimerkiksi tehty pannari on tosi hyvää. Mut siis itse se niinku maitokin on tosi hyvää. Se on vaan, siis siinä on jännä juu sivumanka ja tämmönen, mut siis se on oikeesti niinku oi. Mä rupesin oikein tekemään mieli, että täytyykin tosta vähän lähteä kysymään, että mistä mä saisin taas niinku raakamaitoa. Varmaan joku Reko voisi olla semmoinen. Tosi mä en kyllä mielestäni muista siellä nähneeni niinku raakamaitoilmoituksia. Et täytyy kyllä katsoa. No, mut kuitenkin, joo, siis kevyt maitoa meillä siis juodaan, eli sitä tumman sinistä maitoa. Mikä on ammattisi ja vietkö töihin omat eväät? No siis, minähän olen viestintäassistentti ja mä en vie töihin omia eväitä, että mä joko syön niinku siellä mun töissä, koska siellä on sitten toi lounaskahvila toi Otavan olkkari, että joko mä syön siellä tai sitten mä käyn hakemassa läheisestä kaupasta tyyliin pyttipannun ja tulen sitten takaisin töihin ja syön sen ja jatkan taas töitä, niin että joo, en tee eväitä, varsinkin kun kerta mä en oo siis tyyliin niinku mitä 8-4, että mulla ei ole siis semmoista työaikaa, vaan mä saatan olla hetken aikaa niinku jossain palaverissa tai niinku kokouksessa, tapaamisessa, tai sit mä oon mennyt kuvaamaan jotakin ja sit mä tulen takaisin kotiin, että joskus mä kerkeen sillaikin, että mä oon niinku ollut kuvaamassa niin kuin aamupäivän siellä mun työpaikalla ja sit mä tuun iltapäivästä tänne kotiin, niin mä vasta sitten täällä kotona syön jotakin. Painosanalla jotakin, koska ei voi tietää mitä just sit silloin on, mut siis jotakin lounaaksi. Joskus se yleensä kyllä menee vähän sillai, että se on semmonen myöhäinen lounas kuin niinku ihan tasan kello 12 syöty lounas. Ootko kokeillut tai voisitko harkita kokeilevasi joskus ketogeenistä ruokavaliota?
Mielestäni mä en ole koskaan ketoa kokeillut. En voi kyllä ihan täysin varmaksi tätäkään vannoa, koska mä oon joskus kokeillut kyllä noita ruokavalioita ja erilaisia diettejä ja tämmösiä, mut en mä kyllä muista, että mä tota ketogeenistä olisin kokeillut. Joku mun mies tossa taisi mun mielestä tästä tota sanoa, että mulle voisi toimia toi ketogeeninen tosi hyvin, että voihan sitä joskus miettiä, mutta kun mun käsittääkseni ketogeenisessä piti olla ne hiilarit suhteellisen alhaiset, ja se tarkoittaa siis sitä, että mä en saa syödä mun porkkanaa, niin tätä asiaa pitää miettiä nyt siis erittäin, erittäin tarkkaan ja hyvin pitkään, koska on tiettyjä juttuja, mistä mä en ole suostunut luopumaan. Yksi niistä on esimerkiksi ruisleipä. Kyllä. Kun teet illalla smoothien, jossa tyrniä, joka on C-vitamiinipommi, niin eikö vie yöunia? Ei muuten vie. Tää on hyvä juttu muuten, että toit ton esiin, koska tosiaan joo, siinähän on tosi paljon C-vitamiinia, mutta mä en oo itse kiinnittänyt huomioon, että mä olisin niinku, siis, että mä en oo saanut sit just sinä hetkenä nukutuksi. Tätä täytyy muuten oikeastaan niinku nyt tutkia tarkemmin, että pitäisiköhän tänään tehdä joku tommonen tyrnismuuttie, oikein kunnon tuju smoothie, niin niinku tarkastella tätä asiaa, että hei, vaikuttaako se mun yöunien, että saanko mä tosi huonosti sit niinku nukahdetuksi, tai onko mun unen laatu sit jotenkin huonompaa, että se on semmoista vähän ehkä levottomampaa sen C-vitamiinin takia, en tiedä, mutta joo. Tää on muuten ihan hyvä juttu, mutta siis en oo ainakaan itse huomannut tämmöstä, mutta kun tosiaan en oo taas muistanut tätä sieltä, siis kyllä mä sen C-vitamiinijutun oon muistanut, mutta siis en mä sitä sillä jotenkin niinku sit taas siitä ajatellut eteenpäin, että hei, se vois muuten viedä sun yöunetkin. Että en oo taas ihan kunnolla ajatellut. Tosin mä en sitä tyrmiä nyt ihan niin paljon niihin mun smoothieihin laita, mutta tossa oli se yksi smoothie mun mielestä tuossa ruokapäiväkirjassa, just kun mä laitoin tosi paljon sitä smoothien joukkoa, siis sitä tyrniä. Mut mun mielestä mä nukuin ihan hyvin sen illan tai yön. Tämä on mielenkiintoinen juttu. Tätä täytyy oikeasti niinku tutkia ja pohtia ja tutkia vielä enemmän. Okei. Okay. Paljon vettä nesteitä, niin joudutko ravaamaan vessassa vai tottuuko elimistö? Siis joudun kylläkin juoksemaan vessassa. Joo, niinku, varsinkin niinku, jos sanotaan sillä lailla, että niinku, kun jonkun niinku, tommosen oikein niinku, siis semmoisen ruokavalion, siis semmoisen laihduttavan ruokavalion niinku aloittaa, niin siinä on ne pari ensimmäistä päivää semmoista, että sä oikeesti juokset vessassa ja tälläin, mut sit se tottuu. Mut esimerkiksi mulla, mähän on siis tällä systeemillä mennyt jo pitemmän aikaa, että mä toki siis käyn vessassa ja tälläin, mut ei se oo siis semmoista niinku mitenkään siis tyyli, että niinku vaikka kerran tunnissa joutuis käymään. Et siis et on se niinku maltillisempaa kuin silloin, jos sä oikeesti niinku aloitat semmosen laihduttavan ruokavaliojutun ja lisäät esimerkiksi niinku yllättäen nesteitä. Et jos et saa aikaisemmin niinku juonut esimerkiksi 2-2,5 litraa päivässä, niin voin todeta, että kyllä ravaat vessassa. Jopa yötä myöden niin ravaat. Mut se tasoittuu siitä tosi nopeasti, että kroppa on siitä aika jännä, että se niinku tottuu näihin tämmöisiin juttuihin siis todella nopeasti. Mutta siis joo. Mutta mä itse tosiaan siis juon noita niinku vettä, sen 1,5-2 litraa niinku minimissään päivän aikana. Ja mähän aloitan sen kato heti aamulla. Mä lopetan suurin piirtein illalla 8 aikaa, siis sillä, että mä otan enää sit vaan siinä yhden lasillisen vettä ennen kuin mä menen nukkumaan, niin silloin se ei haittaa niinku niinku yönukkumista. Että ei ole semmoista ravaa, sillä tavalla siis ravaamista. Teettekö joskus myös riisiä, vaikkei tälle viikolle sattunut? Juu, tehdään. Tehdään kyllä. Et me joskus kyllä vaihdellaan sillä tavalla, että joskus on niinku tyyli vaikka maanantai, tiistai on niinku perunaa, sitten keskiviikko, torstai, mahdollisesti vielä perjantaikin, niin saattaa olla sitten riisiä ja sitten meillä onkin jo pizzaa sitten viikonloppuna, niin se sitten niinku
tasoittaa sen. Mut joo, kyllä meillä siis riisiäkin syödään. Mä en itse kylläkään oo riisin mikään niinku suurin ystävä. Et mä mielelläni kyllä niinku söisin perunaa niinku joko semmosena perunana, siis niinku kovana kiinteänä, tai no keitettynä perunana. Kuitenkin kuulostaa mun korviin niin hassulta, perunanana, nananana. Joo, tai sitten muussina. Niin, mä tykkään niistä ja mä yleensä pyrin siihen, että mä söisin niinku semmosia niinku ruokia, mistä mulle ei tuu semmoista, että en mä halua syödä. Koska sit se menee siihen, että mä en oikeastikaan syö. Olen huomannut tämän. Tää on paha vika. Mä oon kuin pikkulapsi. Ei, mutta siis mä oon ihan oikeasti huomannut sen, että jos ruoka on semmoista, mistä mä en tykkää, niin mä vaan jätän syömättä. Mä sit saatan syödä jotain muuta pientä ja tämmöstä, mutta niinku mä saatan skipata ihan täysin sitten niinku. Et esimerkiksi meilläkin on ollut joskus kaupasta ostettu siis semmoista, mä en muista mitä kanaa se oli. Ne on itse jotain kanapaloja. Niin niin ne on ihan älyttömän kamalia. Mut mun mies tykkää niistä. Niin me ollaan nyt tehty siis semmonen kompromissi, että mulla on sitten oma sapuskaa siksi aikaa, koska mä en tykkää syödä sitä. Mut et mies toki saa syödä. Mut siis olen huomannut jo tämmösen, että on just tommonen yksi kanapala. Mä en muista, oliko se joku kanan rintapala tai joku tämmöinen, mistä mä en niinku siis yritin kyllä syödä, mut sit mä vaan rupesin just sitä, että joo, en mä syö ja mä syön sitten jotain muuta ja kaikkea tämmöstä, niin joo. Meni vähän ylittä, mut juu. Teettekö keittoja, uuniruokia, kastikkeita vai onko yleensä tällaisia ruokia kuin tällä viikolla? No siis just ton viikon ruuat oli suhteellisen, juu, siis semmosia, mitä me yleisestikin niinku ottaen tosi paljon syönään. Mutta siis joo, me tehdään myös keittoja. Itse asiassa mun mies on pyytänytkin, että me tehtäis joku keitto tässä näin nyt ihan kohtapuolin, mutta mä olen ollut itse vähän sellainen, että ei vielä, tehdään ensi viikolla sitten. Ei nyt vielä silloinkaan, tehdään sitten vasta siitä seuraavana viikolla. Et mulla on tämmöistä, siis mulla syömiset on tosi paljon semmosia, että mikä mun mieli on silläkin hetkellä. Että mitä mun tekee mieli ja millä mielellä mä olen ja kaikki tämmöistä näin. Et tosi paljon semmoisella siis fiilispohjalla loppupeleissä mennään. Ei siis mitenkään järkevää ja tämmöistä. Uuniruokia meillä on mun mielestä joskus ollut, joo, mutta aika harvoin loppupeleissä. Kastikkeita sitten taas meillä ei oo juuri ollenkaan. Me ollaan siis aikoinaan kyllä niinku tehty kastikkeita, niinku just valkokastikkeita, ruskeita kastikkeita. Sitten oli se joku, mikä bearnaise tai semmoinen kastike. Toki se oli siis semmoinen valmis pussi juttu, että noin muut me tehtiin. No ruskean kastikkeen mä ainakin tein itse, mutta valkokastikkeesta mä en nyt ole sittenkään varma, että tehtiinkö sekin semmoiseen valmis pussi juttuun. Mutta siis on ollut kastikkeita, mutta siis niiden käyttämisestä on nyt varmaan jo mitä? 13 vuotta. Me ei olisi varmaan 13 vuotta ja siis sillä tavalla niin kastikeruokaa tehty. Että ainoa on just toi esimerkiksi salsajauheen liha tai tämmönen, että on sinne saanut sitten jonkun semmoisen salsasta niin tehty sen kastikkeen tai tälleen. Että mä en kyllä tiedä. Loppupeleissä niin ruskea kastike niin olisi kyllä ihan mukava oikeasti niin tehdä niin ruokiin. Varsinkin kun sen osaa tehdä. Toki mä yleensä, mulle tulee kyllä niitä paakkuja ihan väkisinkin sinne ja mä en ole koskaan niistä päässyt pois. Mut nyt kun mä en oo tehnyt enää niin pitkä aikaa, niin ehkä mä nyt osaisin tehdä ne sillä tavalla, ettei pakkoon. En minä tiedä. Mut siis joo, vois olla siis enemmän just jotain tämmösiä kastikepohjaisia semmosia, että ja muutenkin enemmän ehkä myöskin tehdä uusia. Mä tiedän, että mun mies ei oo niinku mitään niinku uuden kokeilua vastaan tällä. Että se olen enemmän minä, joka pistää hanttiin. Ja sitten kun tehdään sitä uutta, ja mä sit vaan totean, että no, tämähän oli ihan hyvää. Että joskus voisi heittää omat tämmöiset nirsoilut ja epäluuloisuudet sun muut tämmöistä uutta makukokemusta. Niin kuin sushin kanssa. Onko puurossa käyttämäsi marjat pakastimesta vai tuoreita? No siis siinähän oli myös niitä tuoreita, mutta siis oli myös niinku pakkasestakin. Että sekä että. Mutta et mitä enemmän mennään niinku kesään, eli tulee niinku enemmän niinku just marjoja niinku saataville, ihan siis ulkomaalaisiakin marjoja, niinku tuoreita marjoja, niin sitä enemmän mulla siis niinku
kasvaa niinku tuoreiden marjojen käyttöön esimerkiksi puurossa tai smoothiessa ja tälläin. Ja ne maut on paremmat kuin pakastimesta, paitsi toi mustikka ja tyrni, ne on niinku ihan pakaste marjoinakin, siis ne niitten maut niin on tosi hyvät, että ne ei juurikaan muutu. Mutta vadelma ja mansikka on vähän semmonen, että niistä tulee semmosia vetisempiä ja sit sillä tavalla se maku niinku laimenee ja tälläin. Et mä kyllä kesäsin suosin. Siis niin pitkällä kuin on vaan mahdollista, minä suosin siis tuoreita marjoja. Tai on niin tuoreita kuin niistä nyt voi sanoa, mutta siis joo. Syötkö muita vihanneksia kuin porkkanaa? Syötkö koskaan vihersalaattia ruoan kanssa? Joo, siis kyllähän mä syön muitakin vihanneksia ja tämmösiä, että just niinku kurkkuu, tomaatti. No tomaatti ei nyt ihan oo semmonen mun niinku suosikeista suosikein. Mut joo, ja sitten on tietenkin paprikaa ja porkkanaa ja mitäköhän kaikkia muita niitä nyt onkaan. Ei edes tuu. No noi on semmosia niinku, mitä tulee käytetty niin paljon, että niitä niinku mä nyt enimmäkseen siis syön. Ja tota, ja juu, kyllä meillä vihersalaattiakin on. Nytten viime viikolla ei ollut, koska mulla on nyt taas tällä hetkellä semmonen fiilis, että mä haluan syödä mun vihannekset, kasvikset, hedelmät sun muut, niin semmosenaan. Siis tarkoitan siis sitä, että mä en tee niistä siis mitään erillisiä salaatteja tämmösiä. Ja niin kuin mä sanoin, niin mulla on tämmösiä, että, niin kuin, että toisena viikkona mä voin haluta salaattia, ja sitten taas toisena viikkona mä en halua salaattia. Et se on niin semmoista fiilispohjalta menemistä kuin olla ja voi. Mutta ihan vaihtelevasti kuitenkin, mutta siis niinku siis tulee syötyä näitä kasviksia, vihanneksia ja salaatteja ja sun muita. Ja tota, ja sit vaikka just sinä viikkona mä en siis tosiaan niinku, kun en syö sitä vihersalaattia, niin mä kuitenkin syön niinku salaattia ja just nää vihannekset, kasvikset, sun muut. Niin mä syön ne sit semmosenaan. Niinku mä pilkon niistä omia pikkupaloja tai sit mä rouskutan ne suoraan sillä tollain noin. Että kyllä, minä olen erikoinen tämän syömiseni suhteen, mutta se toimii mulla. Että just tämmönen, että pientä vaihtelua, jos joskus rupeaa tuntumaan tylsältä ja tämmöstä, niin näin. Sanot, että et välitä makeasta. Miksi koit silti tarvetta syödä makeaa lähes päivittäin? No siis, sitä vaan tuli otettua. Oli vappuja kaikkea, että tota, yritän olla selittämättä tämän enempää, että sitä nyt tuli vaan otettua, koska oli vappu ja vähän tämmönen just spesiaalimpi viikko. Ja joo, tämän takia just toi viikko oli just sillä niinku, että apua, että antaa nyt taas ihan eri käsityksen niinku tosta niinku herkkujen syönnistä ja tämmöisestä, että kun tosiaan joka päivä oli. Mutta kun no, toisen kautta silloin tekikin enemmän mieli ottaa jotain herkkuja, että niinku esimerkiksi tällä viikolla, niin mä en oo, otapas mä just mietin, eikö anteeksi, eilen mä otin muuten tota puolikkaan semmosesta pienestä mutakakkupalasesta, mut siis muuten mä en oo tällä viikolla ottanut siis mitään niinku herkkuja, eikä oo kyllä oikein tehny mielikään, mun on tehny kauheasti tällä viikolla mieleni siis niinku vettä. Siis vettä on tullut otettu enemmän ja sen takia mä oon myöskin syönyt tällä viikolla tota kurkkua nyt enemmän kuin porkkanaa. Että se oli nyt vaan se viime viikko, kun sitä makeaa tuli syötyä enemmän. Jaha, okei, nonni. Pääsimme loppuun saakka. Eli siinä oli tosiaan kaikki kysymykset, mitä mulle oli tullut teiltä. Ja siis kiitoksia kauheasti, kun lähetitte niitä kysymyksiä. Ja toivon mukaan nämä, mitä vastasin, niin kuin valaisivat tätä epätietoutta niin kuin paremmin. Jos ei valaissut, niin aina saa laittaa sitten lisäkysymyksiä ja mä yritän vastata niihin parhaani mukaan ilman suuria selittelyitä. Niin kuin mä pyrin ainakin siihen. Ja tota, niin, eikä tässä tämä ihmeempää. Siis tosi ihana oli tehdä taas tätä videota. Toivottavasti tää nyt vähän aukasi niin kuin mun tuntemukseen ja fiiliksiä siitä viikosta. Siis mulla oli kuitenkin ihan mukavaa, vaikka se yksi päivä olikin semmoinen niin kuin, että tälleen. Ja tosiaan se yksi suklaapala meni vähän selittelyksi, mutta toisen kautta, kun mä halusin olla niin rehellinen ja
sit se, niinku mulla menee jutut aina aika siis helpolla just siihen selittelyihin ja tämmösiin, että kun tosiaan niitä ei välttämättä itse heti ymmärrä ja tajua ja kaikki tämmöstä, että oikeesti pahoittelut, että mä selittelen, mutta kun mä yritän, mutta mä en aina voi niinku itselleni mitään, kun se on tuolla polttomerkitty mun selkärankaani. Joo. Mutta hei, kiitos kauheasti, kun olitte mukana tässä videossa. Kiitos kauheasti, kun lähetitte mulle kysymyksiä. Ja jos tosiaan tämä video nyt herättää lisää kysymyksiä, niin kysykää ihan kaikessa rauhassa. Ja älkää heti niinku hermostuko, kun mä en heti välttämättä ehdi vastaamaan, mutta mä aina kuitenkin vastaan. Mutta mä pyrin kuitenkin vastaamaan nopeasti. Mutta siis, kiitoksia kauheasti. Me nähdään ensi videon parissa. Se olisi moi moi!